Hei, mä aloitan tämän lyhyesti kuvaamalla omaa muutoskokeiluani, joka liittyy diabeteskeskuksen laajentamiseen. Mä hyödynnän tässä reflektiosta kokemusta, jos mä toimin projektipäällikkönä sen laajemmassa kehittämistyössä. Kyseessä oli prosessi, jossa ensimmäisessä vaiheessa osallistettiin laajasti koko hyvinvointialueen diabeteshenkilöstöä työpajassa. Ja tämän jälkeen se kehittämistyö eteni myös konkreettisiin muutoksiin, kuten siihen, että esimerkiksi Kirkkonummen ja Kauniaisten asiakkaat siirrettiin Espoon diabeteskeskukseen ja Lohjalle perustettiin uusi diabeteskeskus. Mä tarkastelen tätä kokemusta erityisesti kahden näkökulman kautta, sen muutosjohtamisen ja osallistavan kehittämisen. Muutosjohtamisen näkökulmasta mun keskeinen havainto oli se, että muutos herättää aina tunteita. Siinä ensimmäisessä työpajassa tämä näkyi tosi selkeästi. Osa osallistujista näki sen muutoksen mahdollisuuden kehittää palveluja ja vahvistaa osaamista, mutta sitten osa toi esiin sellaisia huolia esimerkiksi resurssien riittävyydestä, työn kuormittavuudesta ja sekä sit siitä, että miten se oma rooli mahdollisesti muuttuu. Tämä vastaa mun mielestä hyvin muutosjohtamisen teoriaa, jossa korostettiin sitä, että ihmiset sitoutuu muutokseen paitsi niin kuin järkisyiden, mutta myös tunteiden kautta. Ja se pelkkä perustelu siitä, että miksi se muutos tehdään, ei yksinään riitä. Kuitenkin sitten kun mä jälkikäteen arvioin, niin huomaan, että vaikka ne tunteet tuli siellä esiin, niin niiden käsittely jäi melko pintatasolle ja niitä ei varsinaisesti työstetty siinä eteenpäin tai kytketty osaksi sitä muutoksen johtamista, että tämä oli mielestäni semmoinen keskeinen kehittämiskohta. Jatkossa mä kyllä niin kuin panostaisin enemmän siihen, että käsittelisin niitä muutoksiin liittyviä huolia systemaattisemmin, esimerkiksi palaamalla niihin myöhemmissä vaiheissa ja tekemällä näkyväksi, miten niitä huomioidaan päätöksenteossa. Toisena näkökulmana oli se osallistava kehittäminen ja työpajassa osallistettiin laajasti eri yksiköiden ammattilaisia ja se toi esiin paljon sellaisia arjen kannalta merkityksellisiä tietoja, että keskusteluissa nousi esimerkiksi sellaisia asioita kuin hoidon sujuvuuteen, konsultointiin ja moniammatilliseen yhteistyöhön liittyviä tarpeita. Ja tämä vahvisti mun käsitys siitä, että osallistaminen ei ole pelkästään niin kuin keino saada lisää sitoutumista, vaan se tuottaa myös sellaista tietoa, jota ei muuten välttämättä saada esille. Samalla kuitenkin niin kyllä mä huomasin, että se osallistamiseen liittyy myös haaste, että vaikka työpajassa syntyi paljon hyviä ideoita, niin keskeinen kysymys oli ehkä se, että miten se viedään käytäntöön. Mun omasta näkökulmasta mä kyllä tunnistan, että mä olisin voinut tukea tätä paremmin esimerkiksi sen työpajan jälkeen, niin olisi ollut kyllä hyödyllistä konkretisoida selkeämmin, mitä seuraavaksi tapahtuu ja miten osallistujien näkemykset vaikutti siihen jatkoon. Tässä kohtaa, jos mä ajattelen niin kehittämisen teoriaa, niin se tarjoaa mielestäni sellaisen aika tärkeänkin näkökulman, että osallistuminen pitää niin kytkeä tiivisti päätöksentekoon ja toimeenpanoon, jotta se ei sitten jää semmoiseksi irralliseksi vaiheeksi. Sitten kun mä sitä koko prosessia tarkastelen, niin kyllä mä näen, että sekä se muutosjohtaminen että osallistaminen niin toteutui jossakin määrin, mutta ei ehkä täysin systemaattisesti. Ja tästä huolimatta se muutos kyllä eteni konkreettisiin ratkaisuihin, kuten niihin asiakkaiden siirtoihin ja uuden keskuksen perustamiseen, mutta tämä kyllä herätti minussa ajatuksen siitä, että kehittämistyö ei aina ehkä etene sille lineaarisesti tai sitaateissa oppikirjan mukaan, että vaikka kaikki vaiheet ei ole täydellisiä, niin muutos voi silti kyllä onnistua.
No jos mä niin vetäisin tätä yhteen, niin ehkä sen voisi todeta, että se muutosjohtamisen näkökulmasta niin mun keskeinen oppini liittyi siihen tunteiden huomioimiseen ja käsittelyyn ja sitten tietysti osallistavan kehittämisen näkökulmasta siihen, miten osallistaminen kytketään konkreettiseen tekemiseen. Että kyllä mä sitä ajattelen, kun jatkossa kehittäisi työelämää näiden pohjalta, niin kyllä se nojaaminen erityisesti niihin muutosjohtamisen teorioihin, joissa korostetaan ihmisen kokemuksen huomioimista ja sekä sitten osallistavan kehittämisen malleihin ja jos osallistuminen viedään osaksi päätöksentekoa ja käytäntöön, niin kyllä mä niistä lähtisin eteenpäin. Kiitos.